Oletko innostunut leikistä? Kaipaatko mielekästä toimintaa, jossa lapset ja eri-ikäiset aikuiset kohtaavat? Suomen Punaisen Ristin ja Mannerheimin Lastensuojeluliiton yhteinen Koko Suomi leikkii-hanke tarjoaa uudenlaisia vapaaehtoistoiminnan mahdollisuuksia. Mun nimi on Noora Pajari ja mä työskentelen tässä hankkeessa leikkilähettinä. Mun tehtävänä on auttaa MLL:n ja SPR:n osastoja ja yhdistyksiä tämän terhokerhotoiminnan käynnistämisessä. No mitä siellä terhokerhossa sitten oikein tehdään? Terhokerhoissa leikitään ja lauletaan, luetaan satuja tai vietetään kiireetöntä aikaa yhdessä. Siirretään kulttuuriperintöä sukupolvelta toiselle, vaikkapa askartelun tai käsitöiden merkeissä. Ja taas tehdään semmoinen helpompi silmukka, oikea silmukka. Tai ollaan vaan ja hassutellaan. Nyt sinulla on ainutlaatuinen tilaisuus lähteä mukaan terhokerhoon, joko ohjaajaksi tai osallistujaksi. Terhokerhossa tutustut uusiin ihmisiin. Moi Sirpa! Hei Noora! Kiitos, hyvää! Olet mukana vahvistamassa yhteisöllisyyttä ja luomassa sukupolvien siltaa. Sinun ei tarvitse olla lastenohjauksen ammattilainen, vaan mukaan tulet omana itsenäsi. Jos innostuit, lisätietoa löytyy täältä. I'm a crouching tiger and you're a hidden dragon. There's Chinese folks wearing fancy clothes and plenty of sword fight.